toiselle saapuneet. Katsokaa sitä. Siellä on niin ihanasti muurahaisia. Älkää kysykö miksi me katsomme muurahaispesiä, mutta... Älkää kysykö niitä kommenteissa. Siis älkää kysykö. Jos te kysytte, te olette aivan idiootteja. Koska me ollaan muurahaiskuvaajia. Vai mitä? Vai mitä me ollaan muurahaiskuvaajia? Lähdetään sille toiselle. Joo. Nyt paukutetaan sisällä. Mä en pysty muuten. Mä pystyn neliöön. Hei vittu, muurahainen kusvin suoraan haista. Hyi vittu. Jos pistät maista sitä. Et uskalla. Se on hyvin kirpeetä. Se ei vasta miltään nyt. Ollaan aika lähestä toista. Joo, me ollaan aika lähellä siitä toista. Mä oon tämän ajan tästä nyt. Siinä vai mitä? Jep. Voiko sä äänkin? Niin. Hyvä. Haistakaa paskaa, jos te kysytte kommenteissa. Mitä? Miksi me kuvataan muurahaisia? Haistakaa paskaa, jos te kysytte tällaista. Muistakaa tykätä, jos tykkäätte. Ja jos dislaikkaatte, Ei haittaa. Tuolla siis, ton alla on iso muurahais. Noin, näettekö? Ihanan näköinen. Kattokaa, otetaan Paljon muuta. Otetaan vielä lähikuvaa. No. Näettekö kuinka hieno? Kävellään nyt vielä ainakin vähän matkaa. Ja mennään takas kotiin. Ei me ihan sinne asti mennä. Tossa on muuten se yksi iso kivi. Joo vaan. Onko tossa? Tossa noin hieno kivi vai mitä? Niin. Puita vähän ja kiivetään sen päällä. Nähdään ensi jaksossa, moikka!